No varmaan tämä ensimmäinen ajatus oli kaikilla, että tehdään tämmöinen välijulkaisu tästä. Meillä nyt on ollut tällaisia välihommeleita levyjen välissä. Weather the Storm -sinkkua ja Ephemeral EP:tä. Ja varmaan se ensimmäinen tavoitemitta oli se 20 minuuttia, että lähdetään tekemään sellaista 20 minuutin biisiä. Että onhan sekin jo pitkä. Kyllä sinä sen tarinan kertoo. Mutta sitten kun aloimme tykönämme sävelellä näitä osioita ja sovitella niitä sitten yhteen, niin huomasimmekin, että matskuahan on ainakin 40 minuuttia, että kyllähän tästä niin kuin albumi tulee. Tavallaan aika helpolla meni sävellysprosessi yksin, koska kaikki me ollaan kuitenkin samalta heavy metal -perimältämme aika samaa sukua. Joten joka ukko työskenteli omalla kotistudiollaan, kehitteli liemissään jotain mörköheavy riffejä ja bläkkiä ja dödöä, ja yllätykseksi ne istu yhteen aika kivuttomasti. Esimerkiksi Villen ja mun riffit oli tehty jopa vahingossa samaan tempoon, että siinä oli aika helppo yhdistää sitten kamat kasaan. Musiikillisesti, vaikka nyt Insomniumia edelleen tehdäänkin selkeästi, niin ehkä sinne 90-luvulle hieman ehkä palataan tässä fiiliksissä nyt, että sellaisia levyjä, mitä kaikki on kuunnellut silloin teini-ikäisenä, kun tällainen death metal on alkanut kiinnostaa, niin vähän sen tyyppistä matskua siellä on mielestäni, että on ehkä vanhaa Emperoria, vanhaa Age of Sanityä saattaa olla, ehkä jotain Opettia vähän, sen tyylisiä bändejä, vähän Blackista, vähän Doomia, uudenlaisia juttuja kuitenkin. Miksäämme kommentoi asiaa, että tässä on uutettu jotenkin vuosien 93-97 Ruotsissa tapahtuneet, hänen studiollaan tapahtuneet movementit jotenkin uuden kaavan kautta, että haikuja menneisyydestä on paljon. Tavallaan jokaisella bändillä, jokaisella varteenotettavalla bändillä pitää olla yksi konseptialbumi, niin ehkä tämä on sitten meidän toi The Wall tai Dream Theaterin Change of Seasons tai Scenes from a Memory. Tai Queensrÿchen Operation Mindcrime. Joka bändin uralla pitää olla joku tällainen taiteellisempi prosessi. Kuningasajatuksena tässä koko ajan on ollut se, että tehdään nimenomaan siihen novelliin, siihen tarinaan se musiikki. Eli draaman kaari seurailee tätä novellia ja myös niin kuin musiikilliset ideat on yritetty laittaa sillä tavalla, että se menisi jotenkin järkevästi sen tarinan mukaan. Loppuhuipennuksessa on ylvästä lopetusmusiikkia ja taistelukohtauksessa siihen sopivaa musiikkia. Ja sitten välillä kun mietitään syntyjä ja syviä, niin siellä on jotain usvaista progeilua ja näin päin pois. Ja mun mielestä onnistuu aika hyvin kyllä koko mitassa. Levyllä käydään läpi kyllä aika vahvasti tunteiden vuoristorata, että on ehkä progressiivisinta, black metallisinta, doomeinta Insomniumia, mitä on ikinä tehty. Ja siellä mennään tunnelmasta toiseen aika kivuttomasti. Ehkä itse yllätin itseni silleen, että olisin kuvitellut, että tämä olisi paljon niin kuin rauhallisempi tuotas ja paljon enemmän niin kuin akustisia väliosia, että olisi sellaista NS-tyhjäkäyntiä 40 minuutin sisällä, mutta siinä mennään aika haipakkaa tahtia eteenpäin hamaan loppuun saakka, missä jumalat suuttuu ja meri möyryää ja black metal riffit tirskaattelee.